Olen Anni Uusivirta ja tervetuloa tutustumaan Windows 8 uusiin sovelluksiin. Moi, voitko kertoa vähän itsestäsi, että kuka sinä olet ja mistä firmasta sä tuut ja vähän, että mikä sun työtehtävä siellä on ja sitten vielä siihen päälle vähän sitä sovelluksista. Joo, mä oon Sampo Tössy, mä oon 10tossin Oy varatoimitusjohtaja ja 10tossin tehtävä on tehdä hienoja kokemuksia ja tarjoilla ne mahdollisimman laajalle yleisölle. Ja mä ajattelin puhua Asken 2:sta, joka on yksi meidän uusimmista peleistä. Ja meillä on lukuisia muitakin, mutta tämä nyt on ehkä viimeisin ja näyttävin. Okei. No miksi te olette valinnut Windows 8? No Windows 8 on meidän mielestä varmaan tulevaisuuden käyttöjärjestelmässä tulee olemaan ehkä varmaankin yksi suosituimmista, joten me luonnollisesti halutaan olla mukana tässä ja tuoda meidän sovellukset mahdollisimman laajalle yleisölle. Miten teidän sovelluskehitysprosessi eteni? No, me käytetään semmoisia teknologioita, että pelit on helppo siirtää alustalta toisille. Eli sen perusmekaniikat ja logiikat onnistuu todella kätevästi jokaisella alustalla. Ja ainut asia, mikä meidän piti oikeastaan Windows 8 ja RT:tä varten tehdä, on tämmöisen grafiikan piirron ja äänen soittaminen. Ja tämän jälkeen se peli on sitten pyörinyt siellä hienosti. Ja oikeastaan näitä samoja asioita käyttäen me saadaan sen myös Windows Phone 8 hyvinkin helposti. Ja meidän pelit tulee saataville myös tälle alustalle. Okei. Millaisille markkinoille tätä on suunniteltu? No, Asken 2 on suunniteltu ihan globaaleille markkinoille, että sen pitäisi soveltua kaikille ihmisille, mutta ehkä länsimaiset saa siitä pikkasen enemmän irti, kun siinä on tämmöinen Jules Verne-henkinen tarina, että jos on semmoinen kulttuurinen viitekehys, niin se voi vähän auttaa. Okei. Kohderyhmä? No, uskoisin, että kaikki kouluikäiset ja vanhemmat ihmiset sukupuoleen katsomatta voi nauttia pelistä. Että ihan pienimmille jotkut tarina-asiat voi olla vähän pelottavia, mutta muuten kyllä pitäisi olla ihan erinomainen kokemus kaikille. Windows 8 on tärkeää käyttäjäkokemus ja sovelluksen laatu. Miten tämä ilmenee teidän sovelluksessa? No, Asken 2 on panostettu näihin tuotantoarvoihin erityisen paljon. Eli meillä on todella hienoa grafiikkaa siellä paljon ja musiikitkin on täysin räätälöitystä peliä varten. Eli se kokonaisuus on hyvinkin tarkasti mietitty laadukkaista elementeistä. Ja sen lisäksi meidän ihan perusarvoihin kuuluu hyvä käytettävyys ja se myös näkyy Asken 2 niin kuin meidän muissakin peleissä. Hei, mä haluan nähdä tästä kokemuksesta lisää. Voit sä näyttää mulle? Joo, mielelläni. Okei, eli tässä on Asken 2. Tämä on putslepeli, jossa on erittäin jännittävä Jules Verne-henkinen tarina. Ja tarina on siivitetty tämmöisellä mahtavalla taiteella ja animoidulla taustoilla. Ja tässä me ollaan menty hetken aikaa eteenpäin jo pelissä tässä kohdassa. Ja tästä näkyy tämä pelin perustoiminnot, eli siinä etsitään samanlaisia asioita täältä pelilaudalta ja yhdistellään niitä. Esimerkiksi tästä saa tämmöisiä tammenterhoja näin, niin ne katoaa, kun ne yhdistää tällä tavalla. Sitten on se erikoispalasia, niin kuin nämä kiikarit, joista tulee tämmöinen efekti. Se etsii yksinäisiä palasia ja poistaa niitä laudalta sitten. Ja näiden kompassien lävitse voi yhdistää erilaisia palasia, niin kuin esimerkiksi tässä näitä sand-dollareita ja tämän tammenterhon näin. Ja tällä tavalla. Tässä vaiheessa peliä me ollaan tämmöisessä jännittävässä maanalaisessa luolassa, jossa laavasuihkut nousee tuolla taustalla. Ja tässä vaiheessa meillä on niin sanottuna poweruppina tämmöinen dynamiitti. Katsotaan, josko mä saisin semmoisen aktivoitua tosta varmaan. Räjäyttää näitä paloja pois laudalta sitten. Nyt tässä alkaa kenttä päättymään. Tässä kentän lopuksi lasketaan tämmöinen esineen palanen sitten tuonne alareunaan. Tällä tavalla. Näin. Ja näin tässä päästään sitten kenttä lävitse. Ja lisää suomalaisia sovelluksia Windows-kaupasta. Moikka!